Jaksaa puhutaan. Lapset vaan juoksentelee. Walk blessed, my child. How may I help you? What it is? Now that's quite the question you're asking there. But fine, why not? The path is two things. For one, it is the name of holy writing that encompasses both the revelation of the Lightborn after the fall of the Aeterna King Azatarun and the journey of the first vassals to Enderal, who founded this country under Malphus's guidance. It also tells us the virtue of the path, the ideals by which every Endrelian should live, which is the only way to salvation. Secondly, it is the holy calling of each Endrelian citizen. What nonsense. Okei. Okay. Ah, tässä voi kysellä lisää. Yes. Now don't tell me you've never heard of that before. It is recounted the same way in the entire civilized world. It was the Lightborn who saved this world from the chaos it fell into after Azatarun's death. Mm-hmm. Yes. Only a people united in flesh and spirit shall prevail throughout the ages. Verse 39. There's the path of the manufacturers, whose hard work provides for the iron and food of our people. Then there's the path of the erudites, who follow professions that require higher knowledge, such as scribery and alchemy. And then there are the sublime, who were born to lead our country. Uh-huh. Within one's path, a person is free to choose. But to cross those borders is almost always blasphemy. Uh-huh. There are exceptions in which a soul's destiny unveils only later in its life. For example, there was Laura Mortarblade, who was born to the manufacturer's path, but who became one of the most fabled keepers of Enderal. But they are what they are, exceptions. Yes. Enderal was, other than countries such as Nerim, Kira, or wherever you come from, an uncharted land. It was Malphus himself who showed a young couple, Selna and Keteron, and their followers the way to Enderal. But it would take far too long to recite that entire tale, and I doubt you have that much time. If you are interested in their journey, I suggest you read The Path. It is good for the soul, anyway, even for an outlander. You are welcome, child. Walk blessed. Ehkä sitä ei kannata ärsyttää tosiaan niinku. Toverina. Juopunut mehiläinen. My dame. Blazes, why do travelers always think I'm here to answer the questions? But, well, let me think. You should take a look at the beach right behind Merrick's farm. Niin mä kävin siellä jo. The tides wash all kinds of plunder ashore. Ah, you piikki. Should go armed, though. There's a lot of king's crabs around. Well, I know this old alchemist woman from the nobles' quarter has been getting on the guard's nerves for weeks. Something about her son, I think. You could pay her shop a visit and see what she needs. Maybe that'll stop her from bothering us. What, you mean apart from frenzied animals, hordes of living dead lurking through the wilderness and this whole red madness thing? No, none. Just be careful when you're outside the walls. It's search in ruins and tombs for pathless writings and treasures.
Malphas's blessings. Teolora Renthiel has returned after all these years. Faz truly smiles upon us. Down the dark, he waits for us, the black guardian. If we stray from our... Well, that's just how he is, always talking rot. He drags us down to the end. Another exhausted soul. Oh, a bit of this and that. The roast rabbit is really good. Take a look for yourself. Yeah, ruokaa viimeinkin. Tätä kyllä se myydä. Viinipulloja, niin sinne. Ja tää ei, nää kauppiaat ei osta kaikkea. Täältä saa rahaa, ainakin ruokaa. Safe travels. Huh. Well, if she I did it, must okay, in true. Mä taidettiin lukea tää joo, enkä rupea ryöstämään tätä kirjaa. Tää on hyvä. Saa selailla, mutta ei saa ottaa. Joo, tää on itse asiassa sama. And honor the righteous path. But if you look away for just oh, a bit of this and that. The roast rabbit is okay, tää myy leipää vaikka sitä on pöydällä. My words exactly. Sad times we live in. Sad times. But what can a simple woman do? Nothing. Anyway, I have to get going. Good to see you. You should come by for a cup of tea someday. I will. Walk blessed. Hmm? Is it important? Blood Moon. Ne on aika hyvin kyllä kirjoja tässä modissa. Ha. Iso maailma. Tässä on ihan kohtuullisen hyvät hinnat tässä pelissä. Mutta niinku eiköhän
Joku kauppias olisi hyvä löytää ja... Rinteeseen tehty tää kylä. Who are you? Mä löysin näin. Yarrow, this is about his death, isn't it? The rampage. Aika fiksu tyyppi. Of course, who hasn't? Yarrow was one of us, after all. It is terrible. Simply terrible. You want to hear an old man's opinion, though? I always expected that something like this would happen. Ja, et se menis humma Malthus, hulluksi. Forgive me for talking about a keeper like that, but it's the truth. Miksi? Hard to explain, really. Come on, let's find somewhere to sit. It'll be easier to talk that way. Uh-huh. Well, Yarrow, that's quite a subject, you know. Yeah. You were right when you said we were best friends. Our fathers knew each other. For as long as I can remember, Yarrow and I were getting into trouble together. At least, until his mother died. No. Bandits killed her in broad daylight on Penny Road. Today these incidents are common, but not back then. The road was considered safe, very safe. She was on her way to Ark, accompanied by three other women, and they were set upon at the pass. None of them survived. Yarrow was shattered. I think the worst part was how his father went downhill after his wife's death. The fishery decayed, and the poor guy filled his days with boozing and sleeping. It changed Yarrow forever. Well, that's a good question. On the one hand, he became a man, despite his tender age. On the other hand, something inside him woke up, so to speak. A desire to make more of his life. Old Mother Janica noticed it and took him under her wing. He learned how to read and write, and soon he knew all the holy verses by heart. When he didn't have to help his drunken father, he helped in the village as much as he could. Indeed, that's one way to look at it. It wasn't long before he was the jewel of the village, the striving young fisherman destined for great things. Even though he was only on the path of a manufacturer. And then the inevitable happened. A keeper of the order came to Riverville to see the prodigy with his own eyes. And behold, in addition to Yarrow's ingenuity, he also had a slumbering magical talent. The keeper took him away, and a few months later, he started his novitiate. Since then, I've only seen him once or twice, as he rarely visited Riverville. I don't think he ever noticed how much that hurt me. Oh, it's hard to explain. I believe it was the way he was talking about his grand plans. How he wanted to make the world a better place. To become the greatest keeper since Lorem Waterblade. Underneath all this, there was an anger. An anger mixed with deep grief and disappointment. I don't think he was aware of it because he drew all his strength from that anger. The strength to do all this, to learn and to work day and night, but it frightened me, like the Blue Death. It slumbers inside the pathless mage who believes he can master magic without the Order's help. At first, it grants power, but then,
One day, it bursts out in an unholy wave of destruction, turning him into one of the monsters in the old songs. Anyway, I'm just an old man. What do I know about these matters? Now let me go to sleep, my dame. All these memories are making me weary. Yes, of course. Mulla on teoria. Miten se jos, kun tämän päähenkilöllä, tällä ei ollut magiaa alussa. Sitten kun se kaveri, kapteeni tappoi tämän kaverin, niin sille sen jälkeen puhkesi magiaa kyvyt. Eikö? Ja siinä oli myös mystinen kohtaaminen. Mitä jos tää niin kuin hulluksi tullut pappi? Mitä jos magian ilmeneminen jotenkin liittyy niin kuin valtavaan stressiin tai tunnetilaan? Että niin kuin ensimmäisellä kerralla, kun sen äiti kuoli ja isä ryyppäs, niin sen niin kuin magia heräsi siinä vaiheessa emotionaalisen trauman kautta. Kun se toisen kerran, kun se vaimo kuoli, niin se palasi siihen samaan tilaan. Miten se toisella kerralla stressi saattaakin taas viedä niin kuin jonkinlaiseen niin kuin huonompaan suuntaan magian kannalta? Ja niin joo, tästä pääsi. Yhtä saa näitä pisteitä käyttää. Pisteitä saanut, mutta... Elementaali... Taikuja on käytetty. Mä en ainakaan vielä Noin, yksi piste jäi muistaakseni säilöön. Mutta joo, siis tämmönen teoria tosta noin. Että mikä tässä voi olla taustalla. Huh? Can I help you? Sama tyyppi. Tääkin on kans saltia. Tai joku vastaava. Rivelminne. Tosta pääsis eteenpäin. Help you? Se meni nukkumaan. Tää ei vaatinut muuta kuin kalaa ja suolaa.
potatoes, garlic, oh. Yeah, that should... Have you heard? Nerim has been united again. But their leader must be a monster. They say he's crucifying priests and burning down temples. Uh-huh. I'm not surprised that the gods have turned their backs on them. No, I just put them out for you to look at. Tell me what you need, and be quick about it. Tällä näköjään voi myydä tommosia. Tää on tästä tänään, että ihan hirveetä kasaa, niin... Redrick and Porestone. Madame? Work, poor Mathilda. I've never met a woman more... News? Where have you been these past moons? The whole city's talking about nothing else but the Mad Magister. Oh, well. 30 dead novices. Oh, boy. How could something like this happen within the Order? Oh, I sense vibration. Oh, yes. Something peculiar surrounds you. Vähän kuumatta. Your aura. It is indigo blue. The color of the dying, it must be a mad, but you're lucky. The stars are on your side. I, just like you, find myself. I have a special object in stock, a skull. Uh-huh. According to the legends, it comes from the midst of the Kiran Desert, and us arcanists refer to it as the Master Skull. Kuulostaa aika pahalta. It is a risky experiment, but at midnight, if you balance the skull on your head for one full hour, it might help to reharmonize your aura. Tää se voi tehdä jotain tosi pahaa mulle. It's simple. A couple of days ago, something precious was stolen from me. My beauty potion. And until yesterday, I was in the dark as to who took it. A vision has shed light onto the matter. It was an aura thief. Mika. Yes. Old beings from past times, way before the Pyreans. For common eyes, they are invisible, but we, spiritually gifted, can see them. Uh-huh. Aura thieves only have one reason for existence, and that is to disrupt harmony by playing horrible pranks on innocent people, such as the theft of my potion. Uh-huh. Potatoes, garlic. Unicorns are fairy tales, you should know that. It was an aura thief.
I can feel that deep within me. Ymmärrän. Yes! Its essence is fresh water directly from the sources of Inodan. A real rarity, you see. But it is as potent as it is exquisite. To those who drink it regularly, the potion grants both an otherworldly allure, as well as it completely stops natural aging. And before you ask, yes, only through the elixir was I able to maintain my youthful beauty over all these years. Uh-huh. I have a suspicion. Yesterday, when I danced at the river, I heard a voice out of nowhere whispering right into my ear, and it only said 6 words. Work, work, find work. Me in the Clearwater Cave. I'm sure it was the potion who spoke to me, but I'm too old to go exploring old caves like this one on my own, which is sad since said cave is only a few minutes' march from the village. Uh-huh. It's an abandoned mine just up the hill that leads to the pass. Go there and find my potion, and I will reward you most generously. Right. What do you need? All you'll ever need. But please, take a look. Bloody cutthroats. Tältä löytyy aika hyvin. Tuo on aika kallista tää leipä. Tosi se parantaakin näköjään. May your path always be even. Selvä. Ymmärrän. Niinköhän tässä on nyt menty lupautumaan sitten. Okei, Espar on siirtynyt tonne. Questi vie tonne. Oliks mulla nyt hirvee... Tää alkaa olla lopussa. Jonkin verran mahtuu vielä mukaan. Ai niin joo, vois tehdä ehkä tota... Ambrosiaa vois tehdä. Paltris Root. Walk bless. Yes, yes, of course. Lyönnäkö vetoa, että se on muuten sitten jotain todella niinku vaikeeta löytää. Vie yhtään tilaa tai paina. $2,000.
Tällä ei näköjään ollut paltrisuuttia. Yes, of course. May your path. Have you heard the news about the Magister? Word has it. What do you need? Oh, a lot. Tell me if something catches your eye. By Malthus, what has become of this world? May your path always be even. Ei löytynyt täältä näin paltrisuuttia kyllä. I hope the new turnips come. Okay. Eli tähän suuntaan. On torni tuolla noin. Aika hyvät korkeusvaihtelut täällä. Mielenkiintoisia jäniksiä tässä maailmassa. Tänään syödään jänistä. Rauniotalo. Syödäänkö muuten vetoa, että löydetään jossain vaiheessa ihan samanlainen talo kuin tuossa niin kuin alkuintrossa. Niinpä tietysti.
Okei, ehkä staminaankin kannattaisi joskus vähän satsata. Okei, siinä on joku pistänyt. Lyönäänkö vetoo, että toi on bandiitti? Valitettavasti toi just meni. This? Are you drunk? Come on, you can do better. Look at that! A lonesome traveler. You shouldn't have come. Noni. Tuohan tää arvokas, mutta kun siis painaa 20 kiloa. Ja oikein en keräile noita. Okei, bandiitteja täällä näyttäis olevan. Tuo on muuten itse asiassa aika hyvä keksintö tässä näin, että on toi magiakuume on. Koska siis Skyrimissä se oli perus Skyrimissä aika niinku tyhmää itse asiassa jatkuvasti vaan ryypätä näitä taikajuomia. Aha. Tuo oli aika hyvä yllätysmomentti. Now look at that. A lonesome traveler. Some folks just... Ampu selkää. That's all you've got. No. Just a scratch. Hey, Bob. Mä en tiedä itse asiassa mistä se on. Like the bite of a flea. Vaikutusta vielä, niin... Mä en tiedä, poltiks mä... Okei, tuo oli ihan ruokas. Poltinko mä itteni, vai oliks se niinkun... Yksinkertaisesti vaan, niin... Se ampuu aina, kun se näki mut. Rosvo lukee Rosvo-kirjoja. Eikö täällä ollut tän kummallisempaa? Eipä kai sitten. Näitäkin voisi joskus kokeilla itse asiassa.
kohtaan kaikki nurkat, joo. Tämmönen tapaus. Tämmönen kellari. Väärä loitsi. Kiintyvä susi. Mietitääs nyt vähän tätä näin lähestymistä. Kaverin kanssa. Okei. Mä muuten vetäsen tässä vaiheessa sieniä. Niin voi. Tää on ihan kunnon draugori. Ei taaskaan me hirveen vahvasti, joten tulta.
Jaha, siellä oli jotain muutakin. Tietysti tuossa on toi ansa, että mä voisin käyttää tätäkin ihan hyväksi. No niin. Ai niin, se on jousimies. Jousikalmo. Se on tipahti tohon noin. Se on se loitsija. Alkaa olla vähän liekin heitin, ei kanna. Onneksi tää on tyhmä. No niin, heti kun sanoin, niin se lähti liikkeen. Niinku mä oon ne periaatteessa niinku steltissä. No, okei, manaa lisää, kyllä. Linnun muna, en tiedä miksi epäkuolella olisi sellainen, mutta se oli näköjään sieniä täällä. Sieniä keräilemässä. Okei.
Okei, toi kuulostaa tosi hyvältä, kun sä heität valon, niin... Niin, ilmeisesti... Valo merkitsee. Ei ollut mikään. Jaha, tonne voi tivahtaa vahingossa. Ambrosia! Tää on köyttä. Oli muuten ihan sanotaan nyt kiva löytö toi Ambrosia. Iron Helmet. Iron Sword of Flames. Taikamiekka. Niin. Se on joku ääreisasento tässä näin. Ei oo. Arvokas. joo, lukitusta tota noin niin. Hyvät kamat löytyy kyllä. No, ehkä toi on nyt vähän helpompaa. Mut tosiaan näköjään nää epäkuolleet näkee ton valon, mikä on tietysti ihan kiva. Mä en muista, olikohan se sillä lailla muuten alkuperäisessä Skyrimissä. Et ne niinku näki ton... Toiseksi ehkä mä... Vaikka säästelen tätä. Kiitos. Sitä varten, että jos mä jossain vaiheessa Hansen seppää leikkimään, niin... Sitten ruokaa voisi mukaan syödä tässä vaiheessa. Perunaa. Missähän se on se taikajuoma? Toi öljyä. Tämäkin on öljyä.
just oikeaan aikaan meni valot pois. Okei. Täällä ei nyt ollu mitään. Silleen niinku vahva ehkä. Vaihtoehtoja. Tuo näyttää jousikalmolta. Aika. Hapoilet tän kanssa, mutta ei se mitään. Halunnut selkeästi nyt. Okei. Nyt tarvitaan vaihtoehtoja. Scroll of Fireball. Ghostly Wolf. Joo. Tulimiekka, summon Ghostly Wolf. Tulipallo ei välttämättä. Nyt joskus nämä suunnitelmat toimii. Tää onkin aika päheemiakka. Koska... Aha. Meidän objektiivi onkin tossa noin. Tuli pimeästä juuri. Että täällä on Skyrimin pahin ase on tossa. Set bonus. Added to your spellbook.
Okei, eli... miksi se nyt se... Ne oli niitä shoutteja... Skyrimissä, niin... Zeta. Ja auratiipi tuli kimppuun. Ja susta olikin tosi paljon hyötyä. Oh. Mitä oliko sulla toinen miekka? Ohoho, kaksi miekkaa. Ehkä me vaan viedään se eliksiiri sinne. Kaikki se on kyllä keräilyssä. Auratiifi. Jaha, tänne olisi päässyt jostain muualtakin sisään. Ihan ilmeisesti ylhäällä on.
Okei, toi oli täyttä tuhlausta rottaan käyttää tota. Okei, sillä on ollut tämmönen takaovi tänne näin niinku omaan luolaan. Okei, mä nyt tänne. Nyt tää tosi nälkäinen. Mä en tykkää, kun luonto hyökkää kimppuun. Hehe. Tuli takaa. Ei saisi jättää vastustajia hengittämään. Noin. Nyt katsotaan häiriökäyttäytyvän luonnon ongelmia tässä näin. Missä on Greenpeace, kun sitä tarvitaan? Täytyy varmaan koputella ovea ja kysyä sitten, että ei kai tätä haittaa, kun mä tapoin te... Okei, se on hylätty. Ei näitä taas. Okei, se on ollut juoputtelemassa täällä. Tässä on hyvin sisältöä kyllä tässä Enderaalissa. Tietysti mä rikoin sen. Vatyyrit on tommosia, mikä ottaa niinku, ne on niinku talonvaltaajia periaatteessa, keskiaikaisia talonvaltaajia. Et niinku ne ottaa sitten... Mikä tämä on?
Shocky damage. Mulla on ihan mielenkiintoisia nämä paikat, että täällä on niinku tosiaan tarinaa näissä paikoissa, että on tutkittava tosiaan niinku. Voi miettiä mitä on tapahtunut. Okei, nyt on tarpeeksi kyllä seikkautu, nyt mennään siis ihan takaisin kylään. Katsos, tuolla on joku, tuolla on jotain rakennuksia. Kautta raunioita. Thanks again! I couldn't have done it without you! Yeah. No, sitten... Silloin se joku ihan huuhaa hoitokoon, kun sitten tähän näin niinku kuumeeseen. Niinku... Se oli torilla ja tori oli jossain. Nyt täällä ylhäällä ne on. Greetings. Oh, show me. Oh, joy, you are right. Oh, by the billows of cosmos, how can I ever thank you? Se on huuhaa hoita. Yeah, the master skull. One moment, let me get a pouch for you. Of course, you've earned it.
You... Yes, that might work. There is an old Pyrian stone circle close to the old trading post called Three River Watch. Go there at midnight and balance the skull on your head. If I'm right, you should feel the effect within seconds. And now, thank you again and walk blessed. That is, if there's nothing else you need, maybe an herb to get rid of those dark circles under your eyes. Walk blessed.